tapaus, niin... Ja sanotaanko näin, että kaikki tämä on vapaa maa ja me kaikki voidaan olla mitä mieltä me halutaan, sanotaan näin, kunhan ei vahingoituta muita. Tämähän on se periaate. Mutta Laura Huhtasaari silloin, jos se katsoo peiliin, niin silloin kun hän katsoo peiliin, niin sä ajattelet, että en mä tarkkaan mistään apinoista ole syntynyt. Mutta entä sitten, kun mennään Brysselin flygariin ja Teuvo tulee viereiselle penkille, silloin on aika kelaus. Yeah.